Suomessa on paljon hyvää, hyviä juttuja, mitä mä myöskin niin kuin oli ikävä. Ja tota, tietenkin, niin kuin, jos pitää jotain hakea, niin kyllä mä niin kuin digaisin, jos moikattaisiin vähän enemmän ja voisi olla vähän kohtelia. Suomalaiset tykkää tota, aukoa päätä nimien merkkien takana ja tööttäillä toisilleen ja ajaa puskurissa kiinni. Ja tota, veneilijät moikkaa ehkä sen takia, kun ei tarvitse jäädä juttelemaan, mutta niin kuin, nyt, tota, mun mielestä niin kuin, mulla on vähän sellaista ikävää, että en tarvitse kaikki kuulumisia kertoa tai avautua mistään sydän suruistaan, mutta niin kuin, että pikku nyökkäys, jos joku pitää ovea auki tai antaa sulle tietä, niin goes a long way. Se on ihan hyvä.